Oh, Tervetuloa myötätuulessa kanavan Karavan Eurooppa-tuurille. Nyt matkaamme Puolasta kohti Latviaa ja mahtavaa Piitsiä. Liettuan läpi ajettiin mahtavissa urissa ja ajoittain näitä parempiakin uusia teitä. Ajaessa huomattiin, että diesel oli aika edullista. Päätien varresta pongattiin halvimmillaan 1,35. Tietöitä oli aika paljon, mikä lupaa jatkossa todella mukavia ja hyviä kilometrejä. Meidän liikkuessa rekkoja oli aikaisempia vierailuja vähemmän liikenteessä, mikä oli hyvin miellyttävää ja matkaa jouduttavaa. Tässä käännytään jo merenrantaa kohden, kun lähestytään Latvian Tujassa sijaitsevaa Jurasdenikkiä. Aluehan onkin meille ihan uusi tuttavuus, ja tänne pääsee parin portin kautta sisään. Tässä näetkin meidän tavan parkkeerata ja leiriintyä alueelle. Rouva ohjaa ulkopuolelta puhelinyhteydellä varmoin otteen. Tosin se saattaa näyttää ulkopuolelle, että siellä vaan roikutaan linjoilla ja toinen yrittää parkkeerata. Meillä kävi Marion ja Ilkan kanssa hyvä tuuri, kun saatiin merinäköalat C-alueelta. Näissä rantapaikoissa kaikissa näkyy olevan kivetyt pihat, ja sähkö kuuluu hintaan 10 amperin sulakkeella. Tosin sähköt pätkivät näin hellepäivänä, kun moni käytti ilmastointilaitetta. Turvatec kodin ja matkailuajoneuvojen valvontaan ja turvaksi. Kattava valikoima löytyy osoitteesta turvatec.fi. Preanta, laadukkaat tekstilipaino, brodeeraus ja tarroitustyöt. Uskoisin, että tänne tullaan useimmiten juuri näiden pitkien hiekkarantojen vuoksi. Alueella on oikein ystävällinen ja avulias henkilökunta, ja täällä on meikäläisen R-kioskin kokoinen kiva pikkukauppa.
Suurin osa huoltohommista tehdään päärakennuksessa. Täältä löytyvät suihkut, WC:t ja pesukoneet. Vaikutti sille, että sesonkina varsinkin iltaisin oli pikku ruuhkaa, mutta onneksi rannassa auton likellä oli ulkovesiklosetti. Tältä hieman korkeammalta B-alueelta on myös hienot merinäkyalat. Ja tämä A-alue sijaitsee mukavasti rimpuilutelineiden läheisyydessä. Ennen kuin poistutaan Latviasta, käydään yhdellä rantateltassa. Kiva kun katsoit tänne saakka, jatkamme matkaa piakkoin, joten pysy mukana.